Kyllähän ykkös-kakkostilanne, että puhutaan tietysti silloin, että on vähän tietyllä tapaa pakkotilanne ja pitää vie kärkeä eteenpäin. Ja silloin, että viiänkö molempia etenijöitä, voidaanko me ottaa takapaloa, pitääkö meidän viiä ensimmäisellä vai voidaanko me siirtää merkkiä, jolloin vastustajalle tulee mahdollisuus takapaloa ottamisen. 0-2-tilanne taas on sitten niin kuin vapaa tilanne sisäpelissä, jossa nykyään korostuu hirmo paljon se, että pystytään täyttämään myös niitä. 0-2-tilanne tosin puhutaan yllätystilanteesta, niin on yllätysvientejäkin. Vientejäkin niin kuin mahdollistaa paljon enemmän, että on joskus mahdollisuus yllättää. Tosi jos peilataan ulkopeliin, niin siinä on lukkarilla myös mahdollisuus, niin kuin enemmän pitäisi tulla lukkareita siihen linkkuja, että se on niin kuin vapaa tilanne ja siinä ei ehkä menetä semmoisella, niin kuin, että tämä vähän niin kuin pelataan aina tämä peliä lukkaria vastaan ja ulkokenttä vastaan, meneekö ne syvälle, onko mahdollisuus viedä hyvää siinä 0-2-tilanteessa vai onko se niin kuin palon niin kuin vaara tavallaan liian suuri siihen onnistumisen nähden, että pitää vähän puntaroja, mikä on niin kuin järkevää missäkin tilanteessa, että tyhmästi minun mielestä tätä peliä ei voi pelata. No pelaajan kanssa käydään läpi, että millä merkillä ensinnäkin lähdetään peliä viemään eteenpäin, viestitetään se etenijälle ja silloin pelaajan pitää itse pystyä niin kuin päättämään ykkösellä olevalle, että onko se ratkaisu semmoinen, että ykköseltä voidaan mennä turvallisesti perässä. Esimerkiksi on ihan selvää, että jos pelaaja päättää lyö aavistusmerkillä kakkosraja kovan, niin ei voida mennä pääsääntöisesti takaetenemistä ottaa, koska takapalon vaara, vaikka lyönti onnistuskin, on todella suuri. Taas sitten, jos pelaaja päättää lyödä vaikka ykkösrajan koukun, niin silloinhan on hyvin turvallista mennä perässä ja pitääkin mennä. Pelaajan pitää antaa luvat ykkösellä olevalle, koska silloin ei voi ottaa takapalo. Että pelaajan ratkaisu määrittää sen, että me edetäänkö takana ja pelaaja lyö ja viestii itse sen ykkösellä olevalle.